koska kasvattaa etureisistä isot. Mulle tuli kysymys, kuinka kasvattaa etureisistä isot? No, yksi juttu, että sä teet niitä. Yksi juttu, että sä aktivoit niitä, käytät edelleenkin isoja painoja ja sä tiedät, mitä teet. Mulla on isot etureidet, mä oon nähnyt niiden eteen todella paljon vaivaa. Yksi on, että mä oon tosi paljon potkunyrkkeilyaikoinani ratsastanut ja yleisurheilu, milloin mulla on tullut sinne hermotukset tosi hyvälle mallille ja ne on kehittynyt mulla astetta nopeammin. Mä oon tällä hetkellä jalanojennuskoneessa. Näitä on eri malleja. Tää malli on semmonen, että sä voit potkia molemmilla tai yhtä aikaa. Jos sä otat kiinni, ota sormenpäillä hyvin pienesti kiinni, että sä et runno itseäsi tähän näin. Eli ei näin. Kevyesti kiinni, sormenpäillä. Kato mun nilkkaa. Mun nilkka lähtee, nousee ylös. Ei varpaat näin, vaan varpaat näin. Jos pystyt nosta yli polvinivelen, aktivoituu. Kun sä käännät nilkkaa poispäin, ulkosyrjä, suoraa, keski. About näin. Keskity. Hartiat kiinni, pää tukevasti ja varpaat ylös. Purista. Alas. Varpaat ylös. Purista. Varpaat ylös. Purista. Laitetaan vähän painoja. Taas. Kato, että sun jalat on oikealla kohdalla. Pienesti kiinni. Varpaat ylös. Jalat suorat. Yli polvinivelen. Purista. Varpaat ylös. Suoraksi. Purista. Tehdään 10. 1, 2, 3, 4. Aina mietit, mitä sä teet sillä lihaksella. 5. Että sä et vaan heiluta. Tätä mä näen paljon. Näin. Ei, vaan näin. Sovitaan, että se on 8, 9 ja 10. Äärettömän raskas liike, joka tekee oikein. Jos sulla on tämmönen kone, mitä on aika harvoilla saleilla, yleensä tässä on yksi pötkylä, niin sä et voi tehdä näin. Mut jos on yhden jalan, varpaat ylös ja tonne. Nyt jos mä haluan vähän tonne ulkosweepiin, niin pikkusen nilkka tonne sivulle. Yli polvinivele, jos ei käy polveen kipeätä. Ja purista. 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 Tehdään toinen. Ulkokierto. Purista. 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 Sä voit tehdä 10, 10 ja 10. Voit tehdä tämmöstä puolikkaistakin, mutta oman kehityksen kannalta vie aina liike supistusvaiheeseen ja lepovaiheeseen. Supista, venytä. Supista, venytä. Supista, venytä. Jos et sä tätä hiffaa, niin älä ainakaan seuraavaa liikettä tee. Mutta jos sä osaat tän, mennään sissukyykkyyn, mikä on yksi hirveimpiä etureisiliikkeitä, mitä mä ikinä tiedän. Jos selvit sissukyykystä, sit sä selvit mistä vaan. Mennään tänne. Todennäköisesti sä tuut tipahtaa, kun sä tätä teet. En mäkään tätä monta jaksa tehdä. Kannattaa laittaa tai ottaa vaikka keppi tähän viereen tai joku, mistä sä pidät kiinni, koska todennäköisesti sä romahdat. Sissukyykky on näin yksinkertainen laite.
Mä menen tänne. Mä laitan pohkeet kiinni tänne kunnolla. Mä laitan kädet näin. Ja pyydän joltakin jumalalta tai mikä tuolla ikinä henki onkaan armoa. Nojaan taaksepäin. Meen istumaan vähän niin kuin mä oon nimennyt tän kyykkypaskalle. Ja sit täältä meet ylös. Polvet lukkoon, pakarat yhteen. Täältä alkaa etureisissä tuntua. Mitä enemmän sä saat tonne, eli tälleen valkosuoraan, sen kauheampaa tää on. Katse ylös tänne. Tää on tosi paha. Tää tuntuu jo nyt. Eli lantio eteen ja sun pitäisi olla tikku suora. Liimataan pohkeet. Pyydetään armoa. Noja taakse. Istu lantio eteen. Noja taaksepäin, jos pystyt. Ja pistä. Näytä teille kyllä enempää. Tehkää itse.